Saviola. Ja näin lähdetään. Näin se meni. Ja Väisänen kaatuu viimeisen jälkeen. Voi harmin paikka, mutta Lare painaa kovaa vauhtia vesialta. Miten kävi Karille? Pystyykö jatkamaan? Onko Kari mitään sanoo? Kahtokaa siellä pankkaa teippiä rampeeseen. On pakko katsoa nyt mitä Laurella menee. Laurella menee hyvin. Takaa ajoon vaan. Ja lumi pitelee tiukasti kiinni, ettei tässä pääse käymään hassusti. Äärettömän hyvin. Tämmösiä on ensiaskeleet. No siellä ollaan jo tuolla lammikossa niin kuin pitää olla, mutta hyvin Larilla menee. Ensimmäinen kuiva este häämöttää tuolla jo muutaman kilometrin päässä. Ei huolta hätää, mutta kyllä Kari tulee sieltä. Kari nousee sieltä ihan ja Lare tulee hyvää vauhtia, 45 sekuntia mennyt ekalla kuivaistella. Hyvää vauhtia pitää Lare Lautiainen ja Lumi Liikanen. Lahtelaiset on pitänyt hyvää kyytiä, mutta Väisäsen Kari ei ole vielä ottanut semmosen pienen rauhallisen etumatkan. 2-1-2-5 kulunut aikaa. Siinä on hyvän ajan tekee Lare. Lumikas on loistava suoritus 1-3-0-0. Mutta arvoisa yleisö, Kari Väisänen tekee suoranaiset vireinit, eli alkumatkan kaatuminen ei hommaa katkaisi ja osoittaa aitoa sontijärveläistä taisteluhenkeä, eli rohkeasti vaan maaliin ja hyvissä voimin tulla.